kaikille ja lämpimästi tervetuloa Musiikkikeskus Snellmanille. Mä oon Amy ja mulla on ilo johdattaa teidät hetken kuluttua alkavan musikaalin maailmaan. Tänään saatte nähdä nuorten toteuttaman musikaalin nimeltä Feels Like Home. Musikaalin teemana on koti, ei pelkästään paikka, vaan tunne siitä, että kuuluu johonkin. Se kertoo siitä, miten tärkeää on tulla nähdyksi ja hyväksytyksi omana itsenään. Tämän upean kokonaisuuden on toteuttanut Lotta Syndelin ohjaamaan nuorten teatteriryhmä. Musiikista vastaa Toni Portenin luotsaama ryhmä rokkikoulun opiskelijoita yhdessä Nina Hannulan ohjaaman Keski-Pohjanmaan konservatorion musiikin tekijälinjan opiskelijoiden kanssa. Erityisesti haluan toivottaa sydämellisesti tervetulleeksi kaikki alueen 7 luokkalaiset, jotka on kutsuttu tänään kunnianvieraana seuraamaan tätä esitystä. Ihanaa, että olette täällä. Ja nyt, hej alla och varmt välkomna till Musiikkikeskus Snellman. Jag heter Amy och jag har nöjet att välkomna er till den musikal som börjar om en stund. Idag får ni se en musikal som har skapats av ungdomar och som heter Feels Like Home. Temat för musikalen är hem, inte bara en plats utan känslan av att höra hemma någonstans. Den handlar om hur viktigt det är att bli sedd och accepterad som den man är. Denna fantastiska föreställning har skapats av en ung teatergrupp under ledning av Lotta Sundell. Musiken står Toni Porten och hans grupp av elever från rockikoulu för tillsammans med elever från Keski-Pohjanmaan konservatoriets musiklinje under ledning av Nina Hannula. Jag vill särskilt välkomna alla 7-klassare i området som har bjudits in som hedersgäster för att se föreställningen idag. Vad roligt att ni är här. Ja nyt nautitaan esityksestä. Feels Like Home voi alkaa. Och nu ska vi njuta av föreställningen. Feels Like Home kan börja.
Mä oon vähän miettinyt, että voitaisko me lähteä matkustelemaan. Me ollaan puhuttu koulussa eli kulttuureista ja erilaisuudesta, niin olisi tosi kiva päästä tutustumaan niihin ihan konkreettisesti. Niin voitaisko mennä? Mitäs sinä nyt höpist? Ei todellakaan mennä. Ei kun ihan oikeasti. Se voisi olla tosi avartavaa ja opettavaista. Tänäänkin kun mä olin tulossa koulusta kotiin, niin mä näin, kun yhtä ulkomaalaista kiusattiin ihan vaan sen takia, että se näyttää vähän eliltä ja sillä on omat tavat. Joos. Taaskaan sua ei kiinnosta mikään mun juttu. Olisi oikeasti kiva saada vaihtelua tähän harmaaseen arkeen. Me voitaisiin mennä vaikka reppuleissaamaan. Nyt hiljaa tosta asiasta jo. Tämä on loppuun käsitelty. Me ollaan lähdössä yhtään minnekään ja mua ei kiinnostakaan oppia yhtään mitään muista kulttuureista. Suomalaisuus on ainut oikea. Mä oon niin täynnä tota sun ahdasmielistä asennetta, kun sua ei kiinnosta mikään muu kuin oma kulttuuri ja oma napa. Ettekö te näe, että mulla ei ole kaikki hyvin? Se voisi tehdä hyvää kaikille, ihan myös teille. Älä puhu isällesi tolleen. Kuulepa. Sun pitäisi olla kiitollinen siitä, mitä sulla on ja kuinka hyvin asiat täällä Suomessa on. Silloin kun minä olin nuori, niin ei ollut kaikki noin hyvin. Silloin ei ollut kännyköitä, ei ollut nettiä, rahaa oli vähän, näettiin nälkää ja koulunkin hidettiin. Niin älä sinä kakara valita, kun sulla on kaikki hyvin! Nyt kaikki rauhoittuu, kaikki rauhoittuu! Te sitten ette ymmärrä yhtään mistään mitään. Joo, Suomi on hyvä maa, mutta se ei tarkoita, että mulla olisi kaikki hyvin. Ja ettenkö mä vois kokea oloani ulkopuoliseksi. Te olette niin tommosia. Hitto, mä vihaan teitä. Seison ihmisjoukossa, mieli kulkee omiaan. En otetta saa, en löydä toisia. Oon ulkopuolella, kyneleitä poskilla, sydämeni haavoilla. En otetta saa, en löydä kotia. Oon ulkopuolella. Home isn't a place but a feeling. Home isn't a place but a blessing. In the darkest of nights, together we shine in the light with you.
Aha. Ja frågatti vem talar du? Ettekö te nyt ymmärrä, että en mä vieläkään teidän luotsia oppinut? No eikö sunkin jos tule aika oppia? Kerta kaksikielisessä maassa asutaan, mutta Jessica kysyi, että kelle sä oikein puhut täällä? En kellekään, olin vaan vähän ajatuksissani. Jahas. Och för vi har du tog en reppu. Är du på väg någonstans? Joo, mä oon menossa reppureissaamaan. Mä en enää kestä mun vanhempia. Alltså va? Vann är du på väg? Och du har väl inte några pengar heller? Oli mulla vähän säästöjä ja otin mä pikkusen mun äitin laukusta ennen lähtöä. Jahas, nej men hur tror du det här går för dig om du är ejsmen någonstans? Alltså, du kan ju inte engelsk heller. Vet du, jag tror han är inte ens på väg någonstans heller. Han har nu bara återvalna lite fitti och överreagerar. No, jos te ette itse usko, niin siitä voitte ihan omiin silmin katsoa. Du är på väg till Mexiko. Joo, Meksikoon mä oon menossa. Mun pitikin kysyä teiltä jotain. Niin, tuutteko mukaan? Ei kun sorry. Mä unohdin, että ettehän te nyt uskalla. Oj, ett inte vitröst! Ska vi skåda? Hör du, vi syns som en team vid flygfältet. Jag och Amanda far bara hem trapporna först. Sehän nähdään. Vanne viritti. En mä tiedä, missä me ollaan. Alltså nu skådar du väl från vi har mellanlandning då du beställ biljetta. En mä nyt jaksanut katsoa, missä joku välilasku on. Sehän siinä nimessäkin. Ei välilaskuilla ole väliä. Eikö se ole pääasia, että me ollaan menossa Meksikoon? Hienona lite kallt åtminstone. Skier morsom och sträckträning. Noniin, me ollaan kuule Norjassa. Selvis sulle sekin. This is the final boarding call for all passengers on flight 3724 to Mexico. Please proceed to gate 3 immediately. Voi Skåne, vår flyg far nu! Vi måste springa! Välta på! Speaks Spanish. Lo siento, I'm sorry. I didn't want to steal, but I had to. Parkour mis padres had thrown me out of the calle. Una pregunta. Alltså, varför kastar din föräldrar ut det då? Alltså, vad? Kan du spansk? Si un poco. Lite har jag lärt mig i skolan. Siisti. They threw me out because my family are very poor and they didn't have money to take care of me. We might have an idea for you, what we need to discuss first. Mietittekö samaa kuin mä? Virinkö poliise? Pyydetään se mukaan. Kyllä mä hujer! Also, joo, pyydetään sen mukaan. Niin, sitähän tekin ajattelitte. Ei mitään poliisien soittamista. We want you to come with us on our trip around the world. Really? Awesome! But where are you guys going? No, inte vet vi riktigt ännu. Men vår plan är åtminstone att hitta så billig biljetta som möjligt till Europa. Entonces, estamos esperando. Vamos! Turvavyöt kiinni. Lento lähtee. Mä oon aina halunnut käydä Iso-Britanniassa. No, nyt on vielä jäär, så skulle vi inte borde fast kunna på några sevärdheita. Nej men, hur ska vi landa nej? Joo. Shall we ask someone where it is? No, vem vill fråga? Kysy sä. Ei kun sä. Men Otto, du kan ju fråga att du är så gorbra på engelsk. Yeah, Otto, you're so good! No, kattokaas vaikka. Excuse me, where could we find London area?
Oh, yes, of course. It's... Oh no, it's afternoon tea. Come with me. Come. Aha, okei. So, where are you from? No, vi är från Finland, vet vi. Och hon är från Mexiko. Okay, what are you doing in London? No, alltså, vi alla har ju lite olika bakgrunda. Men en juttu gemensam. Vi har aldrig rest runt världen och lärt känna kulturer och folkci. Interesting. Does every British people always have a tea time? Not everyone, obviously, but it's a tradition, at least for me. Hur länge har brittaritti hade he tea time-traditioner? It was in the 19th century. The tea time was first introduced in the 1800s. Its purpose was to fill the gap between lunch and dinner. Cool. Well, I was thinking about your trip around the world you told me about. Where are you going from London? No, lo sabemos. Ei me olla päätetty vielä. No, mä oon menossa matkalle Ranskaan. Haluaisitteko tulla mun mukaan? Yes, of course! Oon kävellyt yksin näitä katuja niin pimeitä, yrittänyt sopeutua, nähnyt painajaisia. Tuntuu, et koti jossain kaukana on. Saisinpa sen tunteen taas, et kotoisalta tuntuis vaan. Ne sanoo home is where your heart is, ja se on vielä toisaalla. Lämmin ja täynnä lovea ja valoa, aamuisin kirkasta kajoa, vaikka josta ei tarvii lähteä pakoon. Ehkä löydä sitä, koska näen. Saisinpa sen tunteen taas, et kotoisalta tuntuis vaan. Ne sanoo home is where your heart is, ja se on vielä toisaalla. Saisinpa sen tunteen taas, et kotoisalta tuntuis vaan. Ne sanoo home is where your heart is, ja se on vielä toisaalla. Varför gråter du? Är allt okej? Rien ihsi, tuotpa bien. Kyllähän me nähdään, ettei sulla ole kaikki hyvin. Mun elämä on pilalla. Mun unelma oli päästä mallikouluun. Ja nyt se on tuhoutunut, koska mua ei valittu. Eikä mulla ole rahaa, ei kämppää, ei mitään. Mä oon ihan yksin. Sä osaat suomea? No joo, asuin lapsena hetken aikaa Suomessa ja osaan vähän suomea. That's cool. Mut hei, älä huoli. Kaikki järjestyy kyllä. Ei aina pääse ekalla kertaa. Sä voit hakea ensi vuonna uudestaan. Ihan oikeasti. Kaikki menee hyvin. Just he! Nu har du en helan liv, en helan år till nytolivedin. Tänk, du kan göra vad som helst. Mutta mä oon ihan yksin, enkä tiedä mitä pitäisi tehdä. Inte Johanna, du kan komma med oss. Du kan fast visa Eiffeltornet till oss. No joo, se voisi olla ihan hauskaa. Alltså ni vet inte vad som hänt när vi kom från Patonkikauppa. Okej, så först vi såg en konstnär som stod och målade en tavla. Och he var vi lämnade oss koda på he. It was bueno, but then a thief came and take the painting and run away. Och då stod han de konstnären bara där, men sen började han springa efter henne tjuven och då måste vi ringa polisen. That's why it took so long for us. Teillä oli sit vissiin vähän nälkä, mut aika kauheata. No, joo, men Jerry Ali saat ministeri. Hon lovade visa Eiffeltornet till oss. Vamos! Wow, Se on ihan superhieno.
Tosi nätti. Anas has a gig in Morocco. Who is Anas? Anas? He's a small rapper from Morocco, but I love his songs. No rehellinen keikka to. It's tomorrow. No, me toffa viti Marokko. Joo. Höni, jakan pistel biljettat jos. Niin kuin sä oot tommonen pappa vetääläl. Haa, korruulit Otto. Nunko me vältty Alisa meos. Joo, todellakin. What's the cheapest flight? Billigast flyg för en team. Voi ne, tommosi spring åter. Mutta toi keikka oli kyllä tosi hyvä. Joo. Niin oli, mutta tosta tuli mieleen, että mä haluaisin nähdä mun lempiartistin Jokratasin livenä. Joo, sit kun me palataan Suomeen, niin sä voit tulla meidän mukaan. Voidaan yhdessä mennä kattoo Jokratesta. Oikeesti? No mennään sit heti. Mä haluan niin kuulla Rion livenä. Ai va? Alltså är vi nu mitt i allt på väg till Rio? No ei, kun se on Jokratasin biisi. Ja just det.
Sä kans et tiedä yhtään mitään. Men vet man det i Marokko, någonting om Finland? Varmaan ne sauna ja ehkä Kimi Räikkösen. Och jag kom till tänka på det att Ottos engelsk är ju lite som Kimi Räikkösen, alltså det är ju släkttälde va? No eikä oo. My accident is real... Accent. My accent is really good. Se omasta mun tuli mieleen, että mä haluaisin päästä joskus kokeilemaan saunaa. Me too. Sitten kun me palataan Suomeen, te voitte tulla mukaan. Pääsisitte koittaa. Mut siellä on ihan sairaan kuuma. Mitenköhän mä pärjäisin? Kuule, välillä pitää vaan repästä. On mun töitä vi om det. Niin. Joo. No jos te niin sanotte. Kyllä. Kyllä sä pärjäät. I booked flights for us to Italy. Va? Italien. See, the flights are tänään, nyt. Från vilka portar far Monne? Se lähtee täältä. Nej, jag far nog hifrån. Hei täältä sit. On, joo. On. Jag far nog härifrån. No niin. Vyöt kiinni. Lento nousee. Jag börjar nog vara ganska hungrig. Joo, alkaa kyllä olla nälkä. Mutta etteikö sä syönyt just niitä patonkeja? Teinillä on aina nälkä. No joo. Is here any local food places near here? Mä haluaisin kyllä pastaa. Joo. Tässä on. No, tässä on pastopaikka. Hei me käydään tilaamassa. Joo. Kaikki muu elävä katoaa pois. Ympäriltä vehreys häviää. Kaikkialla harmaus säyttää mehiläisiä ei, linnun laulua ei enää kuulla voi. Meidän ympäriltä kaikki muu elävä katoaa
Ja on yritti bra pointta. Jep, aika järkevää porukkaa. Sempre nuovo, säg minua kanssa. Vi talar nu mångspråk men inte italiensk. Oh, well, nice to meet you. I was just wondering, what are you doing here in Italy? Because you don't look like the locals. No, vi är ju lite som på resor runt världen. För vi alla vill lära känna kulturer och folkchi. Och vi tycker att alla människorna är lika värda oavsett vad bakgrund de har, eller vad kultur de har, eller varifrån de kommer. Och jag hit i Italien. No, hit kom vi för att Isla bara mitt i allt meddelade att hon har bokat flyga till Italien. Så nu är vi här. Nice. Can I join your trip? I would like to share my thoughts somewhere else, not just in Italy. Italialainen mielenosoittaja meidän mukaan. Totta kai, se olisi hauskaa. Men hur många gånger har man Eurovision? Va? Vad säger du? Säg högt, jag hör. Mä vaan mietin sitä, että milloinkohan voitaisiin mennä Suomeen takaisin. Ja, no, jag ska försöka skåda om jag skulle hitta någon flygtid till Finland. Jo. Ja. Yes. Nej, Skåne. Här är någon så strike. Hoppas vi slipper till Finland ändå. Jo, nej, därför he. All flygbolag har strejk nu. Jag vet inte när vi kommer till slippa tillbaka till Finland. Mitä me nyt tehdään? Ei meillä ole yöpaikkaa ja rahatkin alkaa olla loppu ja ei me pärjätä täällä kauaa. Voisinpa mä vaan päästä takaisin Suomeen ja pyytää mun vanhemmilta anteeksi. Mä sanoin niille ihan hirveän lumasti. Life is like spaghetti, it's hard until you make it. No stresso, it's gotta be espresso. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore. Por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato. Joo, riittää. Ei tuo auta. Men försök scrolla från Facebook, Julia. Bus is going from Finland to Eurovision in Basel ja ne pysähtyy täällä. Ai täällä? Joo, täällä. Här. Oikeesti, me päästään pois. Yes, ja vielä it does samalla wonders. Euroviisuihin. Jep. No men kanske vi har till busshållplatsen så nu Jo, då. men vi har ju inte ännu hällt i det pengar. Inte gärna. Lähetään vaan sinne bussipysäkille. Lift. Alltså vitsi, Kai är nog bäst. No jep, det skulle nog vara gorhäftigt om de skulle vinna. Ich komme. Vi ska bara bastu, ångan upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Ich komme. Bastu, sätta på så svettin bara ur. Wow. Bara bastu jo, sauna. Eiköhän nyt kaikki vois tuota rauhoittua. I am so excited for this. I've never been to Eurovision before. Did you know, että Euroviisu on järjestetty 68 kertaa ja tää on 69 kertaa? Nice. Hey, Otto, are you okay? Joo. You look sad. Joo, mä ihan okei. Mä vaan haluaisin nähdä vanhemmat ihan missä vaan, vaikka täällä. Ihan vaan, että mä voisin pitää anteeksi. Meillä oli niin kauhea se liito. Hör du Otto, nu ska du inte fundera på något på det. Det här är första gången du är vid Eurovision. Så nu ska du njuta av hittiden. Och tänk, du har nu kaverna. Du har inte aldrig förr haft så här mycket kaverna. Och till din föräldrar, nu älskar inte fast du är nagagna lite uppkäfto. No, sä oot oikeassa. Oh darling, do you want some tea? It helps when you're sad. Thank you. Men hej, vi har ju inte ännu några biljetter till morgondagens finale och vi har inte fortfarande heller i det pengar. Mulla on idea. Vedetään katukeikka. Sombrero. Hei, mä näin Ihmiset voi tuolla, laittaa rahaa tähän. mä näin tuolla Kain fanisaunan. Oikeestiko? Joo. Jo, men vi kan få 10 havor. Och då ska det inte vara en katukeikka utan det ska vara en saunakeikka. Vielä parempaa. Antakaa rahaa. Rahat viisuihin. Rahat viisuihin. Vi behöver pengar. Give us money. Ei tää tuiki. Joo, ei tää, det här blir riktigt bra. Mut hyvä idea. Joo. Så det är helt... Tule rakas. Ei me nyt Om vi försöker ännu. Ei me saada tosta rahaa. Om inte det är som...
Jahas, missä sitä poika on ollut? No äläs nytte! Voi Otto, rakas pieni kulta! Meillä on ollut isän kanssa sua niin kauhea ikävä. Missä sä olit oikein ollut? Mut sä oot näköjään löytänyt uusia kavereitakin. Ihana nähdä, mutta ettekö te ole yhtään vihaisia kaiken tämän jälkeen? No sano sinäkin nyt jotain. No ei tietenkään olla vihaisia. Me ollaan oltu vaan kovin huolissaan susta, mutta päässä on se, että sinulla on kaikki hyviä ja vissiin saanut uusia kavereitakin. No, sen sitä uusiin kulttuureihin tutustumisesta saa.
Gudstjänster. Vi vill tacka er för en fin föreställning. Kokkolan kaupungin nuorisopalvelut haluan kiittää teitä hienosta esityksestä. En sano sen enempää ja seitsemän.